No sitten, tämä oli tosiaan, niin kuin sanoin, niin tämä oli aivan naurettava tämä koe. Sitten seuraavaksi kakkostehtävänä oli tona vuonna, niin murtolukujen laskutoimitukset. Eli no, haluttiin vaan katsoa pääsylaskuosiossa, että se Speedcrunch ei pysty näitä laskemaan. Se laskee kyllä desimaalit näistä, mutta se ei, tämä ei osaa laskea esimerkiksi, että 7/15 osaa miinus 9/15 osaa. Niin se laskee kyllä desimaalit siitä, mutta ei tästä ole mitään iloa, että tämä ei hyväksytä vastaukseksi. Eli nämä pitää osata päässä pyöritellä, tai paperilla siis pyöritellä. Esimerkki kakkonen. Lasketaan muutama näistä. Sekaluvut, niin nämä on kyllä aivan mahdottomia nämä laskennan kannalta ja merkinnänkin kannalta näköjään. Ei se halua. Ei millään. No niin. Laskennallisesti siis aivan toivotonta käyttää näitä sekalukuja. Ei lukiotasolla, mä oon koko ajan opettanut, mutta ei näitä. Pyritään näistä heti eroon. Eli yksi kokonainen on 15/15 osaa. Samoina osina ajattelette. Ja siihen lisätään 7/15 osaa. Niin sehän on silloin 22/15 osaa. Ja siitä vähennetään tuo 9 pois. Ja nythän se on helppo. Paljonko meillä on 15 osia jäljellä? No suurin piirtein 13 kappaletta. Ja sitten vaan se vastaus tonne. No murtolukujen yhteenlasku silloin, kun ne on erimerkkisiä. Nyt vaatii jo vähän ajatustyötä tämä homma. Mitä tehdään tyypit silloin, kun murtoluvut on erimerkkisiä, pitäisi laskea yhteen tai vähentää? Onko ajatuksia? Joku laventaminen, joo. Mikä on semmoinen laventaminen? On pitkä matka yliopiirityksiin. Suurin piirtein kärjyllä ja lopulta. Aivan yliopiirty. Kertoo noilta. Hyvä, just näin. Samoin nimiseksi laventaminen. 7 ja 3 pitäisi löytyä jotkut kertojat silleen, että niistä tulee kertolaskun avulla. Laventaminen on kertolaskua, supistaminen ja kolos. Sille, että niistä tulee samat nimittäjät alle sama luku. Ja käytännössä niin nämä on yleensä YO-tasolla valittu sille, että ei siihen löydy mitään semmoista NS-leppoa ratkaisua, vaan yleensä toisella toista lavennettaan. Eli kerrotaan kolmosella tämä. Yläkerta 3:9. Alakerta 3:21. Suttu paperille teette nämä pohdinnat. Kerrotaan toisella tätä, eli 7. Kerrotaan yläkerta 7. Alakerta 7. Ja sitten lasketaan, että paljonko meillä on yhteensä 21 osia. No näköjään 16 kappaletta. Pystytäänkö supistamaan, eli sieventämään pienemmiksi? 21 on jaollinen ainoastaan 3 ja 7. Onko 16 ja 3? Meneekö tasaan? No ei mene, eli kyllä se on sitten vissiin siinä. Ja C-kohdassa sitten olisi taas noita sekalukuja tarjolla. Miten mä äsken sain ne junailtua? Mä kirjoitin ensin sen normaalin luvun ja tämä tähän keulille. Noin.
Eli sekalukusta ekana ehdottomasti ero. Mietitte paljonko kolmonen on seiska osina. Yksi kokonainen on 7/7. Paljonko kolme kokonaista on 7/7? Yksi kokonainen on 7/7. Paljonko kolmonen on? 7/14, 21. Ja siihen vielä 2/7 päälle, eli 23. Ja taas taulukkokirjasta löytyy murtolukujen laskusäännöt. Löytyisiköhän suoraan nopeasti. No ei näytä löytyvän sitä maalin kuvaa nopeasti, mutta maalista tosiaan löytyy se, että murtolukujen kertolaskussa yläkerrat kerrotaan keskenään. Eli idea on siis tämä, ei tarvitse ottaa tätä välivaihetta välttämättä, jos ei halua, jos suoraan pystyy laskemaan noin. Ja monet pystyykin, eihän tämä nyt kummonen ole. Pystyykö supistamaan? Taitaa muuten olla tahallaan valittu kumpaankin semmoiset luvut, että ei tulisi sitä supistamista, kun kahden pisteen tehtävä, niin ei tarvitse antaa sitten supistamattomasta ratkaisusta yhtä pistettä, kun toikaan ei nyt mene. Se on tuossa toi vastaus. Eli se on joko tuo 23/28 tai ei mitään 0 pistettä. Veikkaan sitä logiikkaa tuossa. Ja sitten murtolukujen jakolasku, vielä viimeinen esimerkki. Tämä on oikeastaan ainoa semmoinen, mikä vaatii vähän muistelua yleensä. Mikä idea oli murtolukujen jakolaskussa? Siinä oli yksi oma periaatteensa, mitä piti tehdä. Muistikuvia. Murtolukujen jakolasku. Okei, eli tämä tulee useammalle sitten hyväksi muistukseksi. Aina jakaa ja murtolukujen tapauksessa ihan fyysisesti ympäri ja sen jälkeen muutetaan kertolaskuksi. Se on perusteltu teille aikanaan matikan kurssilla, ei lähdetä nyt perustelemaan, miksi enää tässä vaiheessa, koska se vie aika paljon aikaa. Jakaa ja aina ympäri ja kertolaskuksi. Ihan fyysisesti ympäri. Ja sitten äsken just opeteltiin murtolukujen kertolaskua. Yläkerrat keskenään, alakerrat keskenään. Nyt on ehkä niin iso, että voisi laskea speedcrunchilla vaikka nämä yläkerrat pois, alakerrat pois, mutta menneekäs se näinkin. Nyt pitäisi kyllä olla sieventyvää tämän väkisinkin. Yläkerta on ainakin 3 sieventyvä, eli jaollinen. Alakerta on myös 3 jaollinen. Yläkerrasta tulee, kun jaetaan 3, niin 11, ja alakerrasta tulee 30, ja sitten 18 jaettuna 3, 16, eli noin. Ja tuo vastaukseksi. Ja siinä olisi taas tienattu sitten 8 pistettä, eli oltaisiin läpi jo tästä kokkeesta. Tässä noin niin kuin 3 vartin aikana. Loppu on sitten vaan bonusta.